Eli tästä sairastumisesta piti sitten kertoa ihan tällä omalla videolla. Eli hommahan alkoi jo 2014 syksyllä, kun miehen kanssa silloin naurettiin, että miksi mun oikea käsi välillä tekee epämääräistä nykivää liikettä. Ja eipä siihen sitten sen kummemmin, kun ei se niin häiritsevää silloin ollut, niin kiinnitetty sen kummemmin edes huomiota. Se teki sitä silloin tällöin, eikä siitä nyt mihinkään sitten sen kummemmin alettu kertomaan. No, kevät kun tuli 2015, niin alkoi mahdottomat päänsäryt ja mä olinkin töistä sairaslomalla sitten päänsärkyjen takia. Ja kävin lääkärissä, jossa annettiin kipupiikkiä ja migreenilääkettä ja näin poispäin, mutta ei niistä ollut mitään hetkellistä apua niistä kipupiikeistä tietenkin. No, jatkettiin kevättä siinä sitten ja huhtikuussa alkoi tulla töissä niin mahdottomia huimauskohtauksia, eikä enää ällikään toiminut olleskaan, niin kuin se nyt olisi kauhean hyvin toiminut koskaan, mutta entistä huonommin. Ja liikkuminen oli seinästä seinään kävelyä ja ihan mahdotonta. Ja alkoi ne päänsäryt olleen kotosallakin sitten ihan jokapäiväisiä. Muutamana yönä jouduttiin soittamaan ambulanssikin tänne kotiin, kun oksensin ja huusin sitä päänsärkyä. Mutta ei ambulanssit mitään, ne kävi ottamassa ne normaalit verenpaineet ja verikokkeita ja mitä ne nyt ottaa siinä, kun ambulanssi tuleepi, mutta ei sen kummempaa. Ja kävin sitten kyllä tuossa paikallisessa terveysasemallakin useampaan otteeseen päänsärkyjen vuoksi, ja koska joutuin töistäkin olleen pois, niin aina oli sitten syynä joku poskiontalan tulehdus ja antibioottia ja puranaa määrättiin, vaan eipä ne auttane olleskaan. No sitten kyllä kuviin pyydettiin, että pitäisi päästä tarkempiin tutkimuksiin, mutta aina sanottiin, että ei. Liekkö nyt sitten siinä, että kallis lystihän se on kunnalle, mutta en tiedä sen tarkemmin, mutta näin voisi olettaa. Jaa. Sitten nyt täytyy oikein huntsia, että mistä jatketaan. No, huhtikuussa sitten oli lääkärin aika taas jälleen kerran. Ja mä huusin ja oksensin kotona vähän ennen kuin piti lääkärille lähteä. Ja mies sitten väkisin raahasi autoon ja kanto sinne, kun ei mulla jalat enää omat kantanut ja oli niin hirveä tuo päänsärky. Päästiin lääkärille, se kantoi mut sinne lääkärin huoneeseen ja sanoi, että nyt on sitten jo aika. Nyt pitää jotakin muutakin tehdä, kun antibiootteja määrätä, että ei tää enää niillä niin kuin tokene eikä särkylääkkeillä. No sittenhän me saatiin lähete Kemmiin CT-kuvin ja että menkää äkkiä sinne. No mentiin kahdattiin omalla autolla 1100 ja mä voihkien vaikeroin siinä etupenkillä sitten. Ja no päästiin Kemmiin. Vähän sumuotaan nyt on mulle tämä juttu, mutta näin se kuitenkin meni, että kävin siellä CT-kuvissa hämärästi muistan. Ja lääkäri oli sitten tullut pikapikkaa tuolle miehelle sanomaan, että nyt on jotakin löytynyt, että hän tulee kohta kertomaan. Ja että kasvainhan siellä oli sitten diagnoosi. Ja että on kovaa tuo aivoverenvuoto siihen ja pari päivää aikaisemmin lääkäri oli määrännyt mut tensionikin takia hierojalle, joka vain itse asiassa on pahentanut sitä aivoverenvuotoa, kun murjottiin tuon niskaa, joka ei tietenkään hierojan syy ole. Mutta sitten Kemistä, kun lääkäri oli tämän diagnoosi antanut tästä aivoverenvuodosta ja kasvaimesta, niin lähdettiin kiireen vilkkaa ambulanssilla sitten Ouksiin sairaalaan. Ja siellä sitten hätäleikkaus tehtiin saman tien. Kyllä tehtiin leikkaus, asennettiin suntti tasaamaan, kun aivopaineet oli niin mahdottomat. Ja sitten tuo liquor-kierto, eli tämmöinen aivoneste, mikä tuolla selkäytimien ja aivojen välillä kiertelee, niin se oli mennyt ihan sekaisin. Ja asennettiin tosiaan siinä hätäleikkauksessa sitten suntti.
Eli semmoinen letku tuolta aivokammioista, missä sitä nestettä menneepi, niin tuli tuolta, leikattiin, porattiin tuonne päähän se letku ja se siinä sitten aikansa roikku mukana ja sinnehän mä jäin sitten sairaalaan ja sielläpä se oikeastaan koko kesä sitten menikin pötkötellessä. Ja erilaisia leikkauksia tehtiin ja iso leikkaus tehtiin silloin kesäkuun 11. päivä 2015, jolloin otettiin sitten tosiaan niitä koepaloja ja leikattiin ja löydettiin ne kasvaimet. Ja diagnoosihan oli sitten Gradus 4-luokan medulloblastoma, eli suomeksi sanottuna erittäin harvinainen aivosyöpä. Ja Gradus 4 tarkoittaa sitä 1-5 on se asteikko, niin kuin vakavuusasteikko, niin se oli sitten 4. Ja tämä medulloblastoma syöpä, mikä mulla on, niin on erittäin harvinainen aikuisten keskuudessa. Lapsilla sitä niinkin voi olla. Ja meitä ei Suomessa kovin monta ole onneksi, joka tämän aikuisena saapi. Ja erittäin vaikea on lääkäreiden tätä hoitaa. Kauheasti on konsultoitu nyt tuonne Jenkkeihin, missä tätä niin kuin enemmän on. Että saadaan oikeanlaiset lääkitykset ja muut mulle. No, sytostaatithan mulle tuli sitten. Ja sädehoito ihan niillä maksimeilla, mitä nyt voi olla. Ja vähän testailtiin eri sytostaatteja, että mikä se nyt sitten on se oikea mulle. Koska tosiaan tauti on sen verran harvinainen. No, kun hoitojaksot oli käynnissä, niin mä kulin täältä kotoa Simosta joko taksilla tai sitten mies käytti omalla autolla siellä Oulussa. Ja se oli aika raskasta tietenkin. En mennä sinne täältä 100 kilsaa matkaa ja sitten monta tuntia siellä niitä. Väsytti kauheasti ne myrkyt, mutta en oksennellut. Pahoinvointia oli, ruokahalu meni, mutta vaikka mulle sanotaankin, että mä itse vähättelen aina näitä, mitä on ollut. Tietenkin lähipiirihän sen näkee parhaiten, että missä kondiksessa sitä on ollut, kun on läheltä seurannut. Itsellä vähän hämärtyy nuo, mutta kyllä se vuosi meni aika sumussa. Melkeinpä nukkuen sitten, kun oli noita hoitoja ja muita, niin eipä sitä kauhean pirtsakkana ollut. Että se kyllä hurahti tuossa vuosi aika liukkaasti. No mitä leikkauksesta jäi, niin näkökyky on aika huono ja tätä ei voi korjata millään laseilla. Eli mähän näen silleen, että niin kun mä katsoisin kierron koko ajan ja kaksoiskuvia ja silmät sumenee ja pitää tiirustaa, että näkee lukia. Että oikeastaan hyvin vähän enää tulee mitään telkkareikkaan katsottua, muuta kuin Huutokauppakeisaria. Jes. Se on suomenkielinen ja siitä mä ymmärrän ja pystyn seuraamaan, mutta mitään leffoja aika huonosti, kun en näe tekstityksiä oikeastaan ollenkaan. Ja kirjoja ei voi valitettavasti enää lukia ollenkaan. Ja sitten mitä muuta, niin maku- ja hajuaistihan mulla meni kanssa sitten sen siljentien. Ruoka ei maistu. Ja ne ei lääkärin mukaan tuu edes palautumaan. Elikkä ei kauheasti tee kyllä mieli syödä yhtään mitään. Voitte kuvitella, kun on jättimäinen lentsu päällä, että kuinka hyvin se ruoka silloin maistuu, kun se ei maistu millekään konkreettisesti eikä haise. Intohimo on kokkaus ja hyvä ruoka ja leipominen. Ja sitä minä nyt yritän tässä harrastaa perheen toivon mukaan iloksi, vaikka itse en mitään maistakaan. Yritän sinnitellä noilla, mitä väkisin pitää noita ravintojutskia juua, niin semmosilla, mutta kaikki maistuu ei miltään. Niin ruoka ei nyt sitten tosiaan mene alas. Ja aika paljon tässä on painokin tippunut, kun kortisonia on nyt muutaman kertaan lopeteltu. Kortisonihan turvotti ihan mielettömästi, että nyt on 30 kiloa lähtenyt siitä painoa, mitä se oli silloin, kun sairaalassakin olin. Mä olin kuin limpputaikina, turposin vaan koko ajan. No sädehoidot ja sytostaatit on nyt ohi.
Ja nyt eletään semmoista niin sanottua seesteistä vaihetta, että viime magneettikontrolli, mikä oli, niin pikkuaivojen se medullablastoma, mitä ei voitu kaikkea leikata, niin siellä on edelleen muuttumattomana. Etäpesäkkeitä tuli oikeaan ohimolohkoon ja ne on siellä kans semmoisena kuin on, eli muutosta ei ole huonoon eikä parempaan suuntaan. Eli tästä nyt täytyy tietenkin yrittää olla iloinen, että ei muutoksia ainakaan huonompaan suuntaan ole tullut. Eli mennään ihan seesteistä vaihetta. Että nyt mihin kiinnitetään huomiota nyt, mitä tehdään, niin yritetään kuntoutua, että pääsisi nyt kondikseen. Vapinahan on aika mahdoton tässä, varsinkin vasemmassa kädessä, sille ei tee yhtään mitään. No kirjoittaa on pystynyt oikeakätinen kun olen, niin oikea käsi onneksi pelaa ihan ok. Kävelemään en pysty, kun muutamia askelia ilman tukea. Kainalokynkkää, kun mennään jonkun kanssa, niin sitten pääsee jo vähän pitemmälti eteenpäin. Mutta rullatuolissa olen, että pystyn toimimaan ja tekemään asioita siitä käsin edes. Mutta saliharrastuksen aloitin tuossa. Mies on intohimoinen kuntosalilla käyjä, niin hän mua reenauttaa sitten tuolla, että saataisiin vähän lihaksia tuonne kinttuihin, mitkä on aika surkastunut. On tuossa noita, verituluppaa ollut jalassa ja muuta tuosta istumisesta ja liikkumattomuudesta johtuen. Ja on siihen ollut sitten ihan Kleksanen hoito, joka nyt kylläkin lopetettiin, kun pikkuhiljaa on päässyt vähän enemmän jaloille olemaan.